Se on se viinapukki taas täällä. Viinapukin piti rakentaa poronvene erotti. Viinapukki kävikin ostamassa traktoriliikkeessä tämmösen mallia valmitti. Siellä on tämmönen lasikuppi, minnekä se sitten vesi menee, jos siellä sitä vettä oikein paljon on. Että viinapukki rakentelee vähän näitä linjoja tänne piti uusia laittaa. Ja tässä onkin tämä tulolinja ja tuolla lukee in ja tuossa on out ja siitä autista se menee tästä sitten tänne mekaaniselle siirtopumpulle. Sitten viinapukki joutui rakentamaan tänne tällaisen jalan tälle erottimelle ja viinapukki teki se tuolle vaan ja kulmalevystä ja hirrenliukulevy, mikä tämä on. Aika hyvä.